mun ammalla Mai-Britt Utsi ja mun län eret vaadjagis, ofta päihkis, johkakättis, man ammalla nidku, luossa johkaindal, vel toppelo lohpi vel oagkuhkidal. Vaikka teanussa kitti jo on johka. Ja mun pohten kuotegeinui oftinu blokkai tuedi tietologin jäljis. Tälle mun ei annelailla oli oftsamannusas. Te mun pohten vuostaskerte. Mun muistan, mä vältti mä kirjoitti tohka altai. Ja te pohti laasuulle yhtsi. Nils tomma velje vedjat. Min, niin Nils tomma leimai toppe meiltä nuotta. Vedjai min. Ja mun muistan, kun mä pohtimattan silisäytsi pajas, mun jutsin voi herre, vaan meillä mun talmannu, täällä kuin läikka. Täkkä rootsi mun inlohainan kuessi koutal. Tämä mun muistan huipuudes. Ja on niin kuin pohtimat pajas, ja mun aina, kiehtämään finnistä, että mun jälkis finna tuottara. Ja tämä oli kirja, tämä oli riftimeltä, tämä oli joulaman, gässemannu. Ja hui fina täälläkin muistan tämän päivän, kun me pohdimme tohko. Ja pohdimme tohko pajasiano. Tämä oli tulvi, tämän kirja. Tämä oli nuollu tjahtsi toppa, että kun minä näimme fannasin tohko saarelli ja lemmihissä viissui. Tämä mest pääsemme huetsi trappai. Tämä oli nuu stora tulvi. Ja puhutte olisi koululle i tjätsuelle ja mun teus toivon tekää tällä päihki. Mutta tämän käsimeltä zoa kuin nuotsa tai temun äskoinen mua lei. Hui finna koululle ta koulukeinu ja mun kal teus rahkastuvan koulukeinu ja samma kulletin jo rahkastuvan outalla. Nuot ta finnis lämmäsän täpä koulukeinu sorrut. Ja mun parko jäldin lämmäsän koulukeinu kieltä suokkana siskopältä. Kun mä vulkimme te isidin tämän tietologin jäljä tjauhtsa tohko altai vätsit apetioapu. Ja mä muistan vuostas tekee praksis lei määtseskolas. Tämä leiti nuollu maana määtseskolas. Ei mun kyllä vai ääntenkä tälle veijulas. Kun toppe min koulus, eilen saa tälle nuollu maanat, kos mun län vajasattan. Eilen nuollu maanassa skoulain tälle saat. No, että tälle ei nuu saama puhut määtseskouli. Ja aini tai määnäitä. Muhtiin vaan roorut op internaats mun jähken jo. Niin tjaftsai, kun väänämälle jäin äälui jovumin toppe määräkäts. Joo, ja tänne muistan puhkai Bernd Pettersen lei toppe ja lei Pikkoheija lei toppe. Tämä lävi joika ja märfipukti skuuli forran pottui. Ja tässä saattaa tietysti mikki munnuita hirmaa vertimai. Mutta Bernd Pettersen ja muni muisti sun äämiä naamaa sahten. No joo, mutta tämä lei fiinna äiki kuhtava, kun missä ei härjihallaan tällä teidän praksis. Tämä muistan, tämä lei huostus. Ja tämä lei kirta härjihallaan. Tähän tässä lei tietysti moptassa, että se oli viida kirta. Teillä ei härjihallaan täpä kuultikäin internaats. Mihän oruimme vielä internaats, kun Nils Tomma eni viessu oli puolellaan ja mies päässään tälle vielä orruutta patjinjana. Tämä mun muistan huipuudessa. Ja lävit ja noin, kun tällähän heille määnä, heille määnä ei kärtiin niin, mutta Anne Lailla saattai faarustoppe klassallaan ja muhtumin lävi Magnus Parantte Abba lävi passa Anne Lailla. Tämän pottiko mailleima skolas. No, että niitä leitä alkuun tämän koulukeinu ellimis, että ja tämä ei mun märkäsin täpä, tässä oli kielellä leinu puolella olmuin. Olma mähti saamikielellä ja tämä hilmihki jääralta, että sätkö saamikieliä. Ja
mutta missä ei mai hirma respekt. Mä muistan, että Ulla Orset oli rektorin tälle täppe mähnäiskuulas. Mutta Ulla mahti saamikielellä ja mä muistan Susi luohti vielä Ullas. Ja mutta kaikki Ulla lävi nekolle tjahkimatta. Mä muistan, että minä läimme taarustit. Ja mun lävin parkat toppe, kun mun desatten oaptäjin. Muistan puures kaikki tielitä praksisäikin, mutta kun te kärkkäimme mai toppe oaptäjin oapus altas. Toppehan leidji maita oli Juhandan hetta, missä ja Maari Triumf lei toppe ja kämon väl lohkeneske. Antundal, ta färdsin jäljiä jo ahpu. Ja det leit, ja missä ei ole saamiklassa toppe faktiskt. Jan-Henri lei toppe oapheitjin, Jan-Henri Keskitalu. Ta oaphi tämän saami pedagogiksi, tämän saami min joukkui. Ja tämä oli hirma puoli, kun me joimme vähän tiedoi tämän saami muodon saat tai saamimaana, kun millä tahte valto äsi, kun on kuoppi saamimaana. Mutta missä huipuoli tekee skoulavärdsin toppe. Tämä muistan puures. Mutta semmois, millä ei me stora klassain. Millä ei me det kåre lei rektorin tälle muistan. Han som mycket kunde komma sig av gården och det livade hela tälle mutta många. Jo. Ja missä ei fina ja Ole Henrik Maggali tälle både dokko samgeloaphetjin tämän saamiosodakin. Se oli siellä saamiosodat toppe loappas. Tämä leitan minä ikis jodat älkitä saamiosodat. Ja det kielei väl. Odd mahti sätta det uskelimme. Odd mahti den saamikulttuuren mahti ja puhti alta det helleristninga ja visti että tiidi vistien pirra eli hui tsehpinta ma joappi. Ja Ole Henrik uskiellä ja Elle Sivenäkkilä järville tälle ma joappi täytiin toppe altas. No että mi otsimme kaikki tämän puori vuodutas, vaikka missä ei äänästi mulle ja teus tarukiili. Kohdappa niillä on tällä väl saami, no mistä ape saami vahpäit johpu alla skolas. Joo, ja te kun mä kärkkaimme, tämä oli tietysti kuhta, tjakta. No, oudaldan jo tälle kirja, te mä otsaimme lahpoloppali, kun mä jonnimme tappelet virkki ja olla skola ja mä otsaimme tohko pare kuin niistommain. Ja otsimme hui fina leilighet, tai tehkon aips olla fina viesut toppe ja skola aips ollas. Olkun leti nu fina horinen ja tämä päihkille hirma fina päihki lahpoloppal. Ja puhta kiili mä leti toppelis lahpoloppala. Tämä leti karkkuluoppal ja miettä lääkivältä vuottasluoppal toppela, että sitä oli oktoäppi. Mikä väitsi lahpoloppal skolas. Muistan puures. Ja tämä leti nu saamas fina määnä mä lahpoloppalis muistan. Missä ei hui fina smaava skolas. Ja puerre parkupiras ja puerre ta fääne mä leti nu moftikin solma puhkat. Puhun niillä vuojib skolan byssä lävi no puerre miellä saalo ja tässä ei nu kun täällä jutsan. Just ei määnäimän lihkun sisään, kun peseko vädsi toppe lahpoloppalista ei. Tämä määnäiskuulla. Mun ei tiedä, että on vädsä määnäiskuulla toppe. Tämä on kyllä, että on vaan kärkaan, ei mun tiedä. No, että tämä häikin lahpoloppalis muutui. Ai toppahan ikilän määnäikäärti. Tämä alkus kyllä ei toppe lähteä johti määnäikäärti. Ja johtimana ei kärtili tänne kolme leilihettä. Sitten oli 3 leilihettä te assolaka. Ja kaskuorui rektori ja supieras.
Svein Birger Olsen ja Mari Ailuneita Sombi ja Silja ja Katri leikamäänät. Ja te pohtii, että johtimään ei kardi den kolmat asodahki. Ja tässä leis ellistä Sylvia takille naihtelan tän ja Mirnoullain. Tässä ei tälle toppe. Ja tälle ei Anne Ingebjörg, Svinen Eriksen, tälle Magnil Eriksen. Mun oru muistimen sommai leivui, ta hille sihkar mun muistan rekt. Ja da määnä lävet ja da smava määnä pese vadsi tän, no läffa tän määnä i gads, ta oli fina dilli. Nie on mus jutsa, kun on älkät parkujälliä, että teillä dikkär puhuta dilli rehtimeltä. Tämä oli vuosiahki, kun oli määnäikardi. Mutta tämä nuppi jäi ilman määnäikardi. Muistan Anne-Laila läpi, tässä oli täkär päiväruoktu, dagmamman, hun läpi loktana. Ja tämä oli Pirhelle, tänne Ulle-Henri Kainoemit. Kileidat dagmamma, tällä muistan. Hui puhuta dilli teus, mutta muhtun päivi tähän läpi, tämä läpi puhuta skuulia. Tämä mun on neittas ja oini, kun tahto uksa käy ja manna vuulosta tjurvihta määnä. Tunnu männällä pohtaan. Te mun verta manna viedät susissa. Tjohka topi jaska ja pere tängnetan potto. No, niitä lei. Mun tekee episoda. Joo, tämä ei mun väsi, mä ei toppe. Tämä on ollut leiti nuu lahpuloppalo liikkuet ja skoulalle ja älkään ja että pohte oapäädji ja tässä lähti pohti kuessai tohko minussa niin kuin no mangi kaska päiviä ja teus niemu millim härjän tässä kaffe kuossoi ja sähti moi fahka pohti no olmassa jopa fuomankin muista mun oktelet ja nokti ja ne poli muhti ja tjurivi jopa mun haip selkiin joo mutta ilman mihtikin niitä tekär kun mun daali juurtassa manjus ehkä olmus oli teus nuora ja vähän ne äärikipallus että mos on tähkis mähtän kun mun oapai ja mahtanko mun tai mä näin. Mutta mun tiedän talkoikin, että läpi hain taltopi käfpislokki muina, että no just tuolla hain ties vätsimme ja tällä aikaa mulla on lämmössä skuulas. Hui soma, että muist hain ja tämän skuulaikki. Ja mun muistan, että mä näin puhkai. Tämä oli hui fin aiki. No joo, ja kun mitä kärkäimässä lahpuloppulis, on että tämä ei mun kuin fuomain, että tässä verta välttä vähän ennen hoappu. Ja mä joutsaimme tohko Tromsiin, vältimme vuoltofaaga saamikielessä, universiteetti. Temi färrimä Tromsiin tälle tänne optas, että tietylogi tietychautsa. Voileiku tietylogi kauhtsitsautsa, anta färtsaattat. Kun me leimat opetan tietylogi kautsi, tietylogi johtsi. Joo, nuolei. Ja manjiltaan te mi färrimä teikke markkani. Tämä ei puurista oppe Tromsas, tän ja vuodofaakain vältimme eksaamena ja kärkkäimme. Ja toppelei Nils Öyvind Helander pohtan, toppelei Nils Järnslätten professor, toppelei Harald Kaskikin tällä täppämisprofessorin, se oli tälle jo toppe. Tämän kirjallisuudessa, no, että Harald mun kallan toudal jo teannus, muenilla on teannus eri, no, että Harald mulla on toudan seittäisi teannus. Tämä oli älkki puhuttu Tromsiin ja Uppsolmus oli toppe. Joo, ja minä odoimme, että kaskukauppuka Bispegata 7. Mun muistan vielä ristnäänelle vielä niistä maapää. Tämä joudui toppe. Tämä oli valtiimin muhtunut ahpuu toppe Tromsas. Voi parkkaiko mun niillä sihkardal. No, mutta niitä kohki lei. Ja tämän tietylogi ohtsi tjauhtja mun odjon maana. Niillä sailu riekadi. Tällä mikä leimi jo färre teikke.
Ja Jortemur Saara hän tuli täppä. Tatka lornisti vissuta, mä näips puudessa, kun täppä min tänne manin tahko terveysvuoda viesus tuoppe vuollin, tälle oli tuoppe vuollin luokkauolta, että terveysvuoda kuultas. Ja tälle leti puolisolmos seamma sais, kostatte kähodjo määnä ja mä muistan huipuudessa vähän somassa tähpähus. Mulle ei tälle äskodjo määnä. Ja mun en tiedä kosa mana Jortemurikin, että sösteränäkin läpi mä tälle toppe. Ja tälle pitään tänne mä muu näitä tässä nilsailuhan tällä täällä. Tässä päälti tekär mä en kohti tämän trillasissa, koska pitää tekär äskeriäkään määnä. No mulle ei vuodetiin, että kun täällä puolella. Te puhut tokta puolella sahku. Tän uussa sisään. Tohpien määnä tän määnä ja hoika tän olkustokko. Ja mun älkeen hoikin nuissunassa. Mut suoraan kun nyt siitä vältä pajasta määnä, että kyllä läikka. Det puolisöster annan ja määnän ja lokka. Nej, hon är inte farlig, hon är bara snill. Lokka. Joo. No, että tämä on aika kohti puudessa. Mutta täällä ei oikein stilli kohti täppä kuitenkin. Me olemme så nuori, ei täällä mihinkään. Min man var ju olen tänäänkin nu stor rashi, tien taafus. Joo. Joo, ja det mun kalälken pare kui teikki määnäiskuuli. Ja täppä on lite stora klassat. Ta hillen läikka, ta lite kuhkte mun jälkimmus liidät vuostusjauhku, kun mun älken ahpaita. Ja mulla oli siinä ahpahätiin tämän siinä määnäiskuulla aikis. Joo. No ahte ta liitä vuostusjauhku. Ja te mun odjon fast olla jauhku, kun tämä on nuoraiskuuli. Ta vuostusjauhku. Ta lette ja okta tainle tähpäänne doftir. Mi kiiparika läppedal. Kuitenkin kivalti doftigrada. Tän odontologiassa. Joo. Ja manka ära käy kätte. Ja kätte alle täppi kuitenkin parikin. Joo, ja te komi färrimmat lappuloppolis ja mun leti noitson maana. Det mun älken parkat määnäiskuuli. Ja mun parikin toppi 3 blokkajakin. Ja ofta nublotjuuri oftsilogis det färrin. Det älken alla skooli parkui. Ja den reis mun parkan sami alla skolas.